Tervehdys! Käydään tässä videolla läpi toi Pakun budjetti, koska siitä on muutaman kerran puhunut, mutta en ole siitä sen enempää avannut, että mikä se meidän budjetti tälle retkeilyautolle on. Mä oon jaotellut tämän budjettini niin, että tässä on sähköjärjestelmät, sitten se lattia, mitä nyt on jo aloiteltu, ja keittiö. Ja siitä näkyykin prosentit, mitä mä kokonaisbudjetista haukkaa sähköjärjestelmä, lattia tai keittiö, eli sähköjärjestelmää menee melkein puolet koko budjetista. Sitten mulla on vielä erikseen täällä ulkoasu. Se on erikseen sen takia, että ei semmoiseen välttämättä aina budjetoida yhtään mitään, ja keskitytään tässä kohtaa nyt enemmänkin siihen, että mitä se maksaa se retkeilyauton tekeminen. Se voi sitten näyttää miltä näyttää, mutta siihenkin on oma budjettinsa. Mutta joo, jos lähdetään kahlaamaan tuosta läpi, niin sähköjärjestelmän budjetti on 1150, lattiaan on budjetoitu 400 ja keittiöön on budjetoitu 950. Ja niin kuin nyt heti näkyy noista komponenteista tai otsikoista, että tässä ei ole laskettu muuta kuin nämä niin kuin päälaitteet, pääkomponentit jokaiselta osa-alueelta, että täällä puuttuu kaikki nippeli, nappeli, ruuvi, liitin osasto kokonaan tästä budjetista, mutta mä kyllä sen silloin laskeskelin sillai, se oli kyllä nopeasti laskettu, eikä heittelin hihasta noita hintoja, ettei perustunut sinällään oikein yhtään mihinkään, mutta yritin nyt ainakin vähän pyöristellä niitä aina ylöspäin, että siinä sitten on sitä pientä rautaa sun muuta mukana. Ja oikeastaan nyt sähköjärjestelmä on semmoinen, missä sitä nyt varmasti eniten tulee. Varmaan 10-20 pinnaa tulee niistä sitten hintaa tuohon lisää, että lattiassa nyt ei ole oikeastaan ruuvitavaraa sitten, ja keittiöön tulee sitten kans jonkun verran sitä saranaa sun muuta tarviketta. Mutta joo, sähköjärjestelmä akkuun mä oon budjetoinut 300, aurinkopaneeleihin saman 300, sitten tää on toi akkumonitori 150, inverteri, että saa 230 sähköä, siihen 250. Tää oli semmonen, minkä mä jo kertaalleen olin heivaamassa tästä pois, että mä en edes laita sitä tuohon autoon, mutta sitten kun mä kattelin, että missä hinnoissa semmoiset, että olisi semmoinen 2000 wattia se teho, niin mä yllätyin, että noita halpoja saa siihen semmoiseen hintaan, joten päädyin sitten, että semmoinen laitetaan, koska semmoisesta 1000 wattin inverteristä en näe niin mitään hyötyä tässä tapauksessa, että sitten kun sitä 230 tarvii, niin kyllä sitten tarvii olla sillä verran tehoa, että siellä sitten pystyy laitteita sen kanssa myös käyttämään. Lataussäädin 150 ja erotusrele 50, eli erotusrele on se, millä tämmöinen älyrele, millä ohjataan sitä auton latausta siinä vaiheessa, kun autolla ajetaan, että sieltä tulee sitten sinne hupiakulle myös sähköä. Eli siinä on nyt mitä noihin on budjetoitu, ja siinä näkyy nyt sitten mitä on tehty jo hankintoja ja mitä ne on maksanut. Eli inverteri pysyi budjetissa, erotusrele pysyi budjetissa, mutta sitten tänne on listattu semmoisia asioita, mitä ei tässä ole niin kuin lueteltu, mutta mitä on jo hankittu. Siinä on jotain, no itse asiassa tuolta noin näkyykin, niin toi noin ulkopistorasi ja hupiakun kaapeli. Toi hupiakun kaapeli oli yllättävän kallis. 24-neliöinen kaapeli, 10 metrin pätkä, niin oli 50.
Mutta siinä nyt ei ole vielä hankittu noita suurimpaa osaa, niin hypätään seuraavaan osuuteen, eli toi pintamateriaali, siihen oli budjetoitu 250 ja siihen etutilan mattoon 50 ja sitten niin pohjavanerointeihin oli budjetoitu satkun verran. Ja tuossa nyt näkyy, että noissa pysyttiin hienosti tai alitettiin hienosti budjetti, mutta sitten toi ääni kautta lämpöeristys lisäsi 100 verran kuluja tuohon lattiaan, niin se sitten aika lailla sen tasotti. Tuolta muuten näytetään nyt noin, tonnekin pistetään vielä näkyviin noin. Niin 350 on mennyt lattiaan, eli siinä on 50 vielä varaa, mutta se siirtyy sitten todennäköisesti tuonne sähköjärjestelmän puolelle se osuus tuosta budjetista. Sitten tämmöinen allas ja keitin, semmoinen sinkitty tai sinkki englanniksi, mikä se on suomeksi? No se on se allas ja keitin, ne on yhdessä siinä samassa metallissa, niin siihen oli 250, jääkaappiin oli 400, 12 voltin jääkaappi ja sitten kaapiston materiaaleihin 300, eli siis mihin tulee tuo allas ja tuo jääkaappi, niin sen materiaalit. Ja nehän on nyt kaikki hommattu, vielä odottelen postin tuovaksi kotiin ja jääkaappi tuolla autotallissa odottaakin. Rupean sitten kaapistoa rakentelemaan, kun saan vielä toi altaan siihen, niin on mukavampi ruveta tekemään sitä, kun on kaikki saman tien käsissä, niin voi sommitella niitä siinä sitten samalla. Ja tässä on nyt se tilanne, että siinäkin on hiukan reilu satku vielä budjetissa varaa. Ja siihen nyt sitten tarvii kyllä varmasti tuohon kaavistoon kaiken näköistä pientä vielä hommata. Tuossa näkyy muuten toi -13%, niin tarkoittaa sitä, että ollaan budjetista 13% alle, niin kuin sama homma tossakin. Ja siellä näkyykin alhaalla sitten toi kokonaisbudjetti tälle retkeilyauto-osuudelle pois lukien ulkoasu, eli 2,5 tonnia oli se budjetti. Autohan maksoi 6,5 tonnia, eli tarkoittaa, että 9 tonnilla saataisiin semmoinen kesävekotin sitten, millä voi sitten lähteä retkeilemään. Ja siinä on 900 vielä jäljellä budjetista, ja mikä tarkoittaa 36% ja melkein 1600 on käytetty. Sitten mulla oli tosiaan toi erillisenä toi ulkoasubudjetti, se oli 1500, mikä käsittää maalit, vanteet, renkaat. Maaleista en tiedä yhtään, mitä se on ostanut, vaan niitä Raptorin spraypurkkimaaleja, mutta nyt tehdään, kun on tommonen isompi kokonaisuus, mikä maalataan, niin ei sitä ruveta sprayyaamaan. Kyllä sit täytyy ostaa se Raptorin ruisku ja maalit siihen. Ei varmaan tule 300 riittää, nyt kun sitä mietin. Anyhow, 4 tonnia on sitten sen kanssa, kun toi ulkoasu lasketaan, niin sen kanssa se budjetti sitten, josta on sitten toi 2400 jäljellä. Tämä oli se alkuperäinen suunnitelma ja sen näkee sitten mihin asti päästään tai miltä se loppujen lopuksi tulee näyttämään. 2,5 tonnia se on aika tiukka, vaikka kaiken itse tekeekin, kyllä noihin sitten vaan rahaa menee ja sitten kun laskee jokaisen ruuvin ja mutterin, niin niihinkin yllättävän paljon saa uppoamaan. Tässä en tule laskemaan, että jos mulla on hyllyssä valmiina sopivat ruuvit, niin niitä en laske tähän budjettiin. Ne on kertaalleen hankittu, niin ne tulee sieltä sitten, että nämä on vaan ne, missä raha vaihtaa omistajaa nyt tämän projektin aikana. Tämmönen.